Hotelli Imatra Hotel on uusi guesthouse-tyylinen hotelli Imatran keskustassa. Hotelli on rauhallisella alueella ja matka Imatran kosken kauppakeskustaan ja matkailunähtävyyksiin on vain 0,5 kilometriä. Sekä kahvilassa että vastaanotossa on A-oikeudet. Meillä on myös kabinettitiloja, jotka sopivat erilaisten seminaarien, kokousten ja juhlatilaisuuksien järjestämiseen. Hotellissamme on 64-paikkainen aamiaisravintola, joka päiväaikaan toimii kahvilaravintolana. Runsas aamiainen sisältyy huonehintoihin. Hotellin vastaanotto on auki aamu 8-7. Vastaanotossa voit käyttää maksutonta internettiä. Hotellin muissa tiloissa on langaton verkkoyhteys. Keskeisen sijaintiinsa vuoksi hotelli soveltuu hyvin myös leirikoulujen ja luokkaretkien majoituspaikaksi. Tule, tutustu ja ihastu!